Hei, pitäisikö meidän kuvata se Scroll 2? Pitäisikö meidän kuvata se Scroll 2? Hei. Herää jo. Black, herää! Mitä TVPVP? Mitä? Pitäisikö meidän kuvata Scroll 2? En mä tiedä, mä poistin sen Scroll 1. Mitä sä poistit Scroll 1? Okei, se oli vitsi, mä en poistunut sitä. TVPVP. Tää Mia sai haavan. Tän sattuu. Mia sai haavan. Ja näkee Mia sitten. Mä menen vessaan. Mäkin tässä lähden. Ja se sattuu niin, voitteko desifioida ton haavan? Joo, tietysti. Black, sä desifioit sen? En. Okei, mä desifioin sen. Tummia. Okei. No, pitäisikö meidän kuvata Scroll 2? Sä oot sitten se päänäyttelijä. No, en mä kyllä jaksa. No joo. Pitäisikö soittaa vaikka... Jos, miksi mä soittaisin, kun mä oon töissä? No, minäkin soitan vähän. Tämähän on tyhjä. Kuka vei kaikki ruuat oikeesti? Eikä se idiootti vieressä. Black vielä mennyt kun vieressä. Miksi? Tää on yksityisalue. Tää on mun studiohuone. Ja tänne ei saisi tulla. Ilman mun lupaa. Black se varupina oli, joka vei ne ruuat. Mitä mä nyt teen? Heitellään piirtellä. Miksi mä en nähnyt sitä? Sinne se meni. Hetkinen. Missä suurin osa studiolaisista on? Täällä on pidetty näköjään jotkut suuret bileet, kun tänne on kaikki ruuat jemmattu. Pizzaa! No niin. Miksi kaikki ruuat on jemmattu tänne? Mä suutun sille, joka jemmasi ne kaikki ruuat tänne mun studiohuoneesta. Mä tietysti vielä keskustelen kaikille. Missä kaikki on? Yllätys TVPVP! Mitä tää tarkoittaa? Mulla ei oo mitkään synttärit sentään. Ei niin, mutta tänä samana päivänä sä oot tehnyt, tässä päivässä sä oot tehnyt niitä kaikki iloiseksi. Tänä maanantaina sä oot palkannut mut tänne töihin. Maanantaina sä aina sanot mulle, että mä saan kuvata ja mä rakastan kuvaamista. Maanantaina sä aina teet mulle hyviä satuja ja käsikirjoituksia, mitä voin käyttää videoissa. Ja sä oot paras TVPVP. Kiitti sentään, mutta ei te olisi tarvinnut. Mä oon tosi iloinen teille kyllä. Mutta kuka jemmäs kaikki ruuat siinä bilehuoneeseen? Se oli Black. Se ei ollut mä. Olen pilaan. Ihan sama. Ei mua nyt suututa. Ja tää on ihanaa. Siis mä oon tosi iloinen teille kaikille. Mä oon niin iloinen. Kiitti. Ole hyvä TVPVP. No kiitos. Hei Black, mulla olisi sulle asiaa. Sä voisit kuvata ton loppuun puheen. Okei. Elikkäs moi kaikille, tää on TVPVP. Ja tässä on mun maskotti, eli tämmönen koira. Tää on siis mun maskotti nytten. Koska mä oon päättänyt sen, että tää olisi mun maskotti. Ja joo. Toivottavasti te piditte tästä videosta ja toivon, että te tykkäätte. Ja
jos piditte, laittakaa peukut ylös ja kommentoikaa. Ja mä aion tehdä Q&A, eli Q ja on, eli Q&A. Ja toivottavasti te voisitte laittaa tänne kommenttiboksiin kysymyksiä. Vähintään 10 kysymystä saa laittaa yhteen kommenttiin. Eli jos tästä tulisi vaikka kommentti, että vaikka leikistä vaikka joku Pekka naapurilta, vaikka tulisi joku kommentti, niin se voi laittaa 1. Mikä on sun lempipetsi 2 ja niin edespäin. Niin, eli vähintään 10 kysymystä voi tulla yhteen kommenttiin. Voitte kaikki ihmiset, jotka tätä katsoo, voitte laittaa kommentteja. Tai sille kommenttiin, että niitä kysymyksiä Q&Ahan, joka tulee seuraavana videona. Ja sitten se tietysti riippuu, että kuinka paljon kysymyksiä mä saan. Mä en välttämättä ota kaikkia kysymyksiä, jos ne on samoja. Vaikka, että vaikka naapurin Pekalta on tullut kommentti, että mikä on sun lempipetsi. Sitten toiselta tyypiltä on tullut, että mikä on sun lempipetsi. Niin ei silleen samoja, please. Mutta semmosia yleisiä, että minkä ikäinen, mikä on lempipetsi, mikä inhokki ruoka ja semmosia yleisiä, koska niihin mä voin vastata. Te voitte keksiä ihan omasta päästä ihan mitä vaan kysymyksiä, semmosia kysymyksiä, joihin on helppo vastata. Ei semmosia, että milloin se käy yleensä aamupotalla, koska mä en käy potalla, mä käyn vessassa. Mutta ei semmosia tyhmiä kysymyksiä, vaan semmosia ihan normaaleja, niin kuin kaikissa Q&Aissa. Mä osaan lausua sitä, eli Q&A. Niin joo. Mutta ensi videoon, koska mä en jaksa pelkättää, niin ensi videoon, niin moikka!